Mä kuulen jotain moottoria. Mitä? No mulla... Mitä? Tai vittu traktori pyörii kauheet vauhtia. Pysäytä se. Sitten se pyörii. En mä tee mitään. Mä oon samassa paikassa. Tuossa on muuta. Vittu mitä? En mä tee mitään. Tuossa lentää mun ruudussa. Se traktori Ota oisaa. klippi. Ota klippi. Mä klippaan sitä koko ajan. Mulla on OBS-kuvaus. Tuossa sä lennät vittu ilmassa. Sori, fiilis on semmonen. No mene tänne päin. Heippa. Mitä vittu mä näen, että vittu kärrykin lentää tuolla. No niin, nyt se loppuu, kun se meni tulos siihen. Mulla on vieläkin tää traktori. Vittu, kato mun ruutu, mitä vittu tää traktori tekee. Calm the fuck down. Kato mun ruutua. Oota. Mitä vittu mun ruudulta tapahtuu? Se lähti lentoon. Kato mun ruutua. On se siinä. Tässä. Mitä vittu? Kato, mitä vittua? Onko sun parkin breikki? Ei. Mikä vittu on parking breakki? Ei. Se vittu, ettei se vittu lähde lojumaan jonnekin. Mä tiedän, se olisi hyvä kun pääsisin sisälle. Mulla se ei hyppi, se on vaan tossa paikalla. Se on ihan paikalla. Kyllä. Juu, ei ehkä ajatakaan traktori. Ei ehkä.